mutta siitä huolimatta 45,5 minuuttia on pelattu ja Unkarille vapaa potku, kenties viimeinen erikoistilanne. Ja nyt täytyy sanoa, että olisi se kauhea, jos tästä Unkari tekisi tasoitusmaalin. Teuvo Moilanen asettaa muurin oikealle paikalleen. Unkarin viimeinen, kenties viimeinen tilanne. Laukaus 40 metristä, kimpoilee ja pomppii. Ja pomppii sillä tavalla, että vielä tulee 4. kulmapotku Unkarille. 7. koko ottelussa. Ja nyt sitten peukut pystyy Suomen joukkueen puolesta. Kestääkö Suomen 1-0 johto vai tuleeko Unkarin takaisin? Ai. Hirveältä näyttää ja voi luoja paratkoon. 46,5 minuuttia ottelua pelattu ja Suomi menettää 1-0 johtonsa. 31 000 ihmistä stadionilla hiljenee täydellisesti. Täytyy sanoa kyllä, että sanat eivät riitä kertomaan. Se on vähän kuin Pasi Kaunistola, että miten voi olla mahdollista tämä, että tällaiseen tilanteeseen Suomi ajautuu. 47